Ei helvetti! Pro, ite tehty keularauta. Helvetin hyvää hitsijälkeä. Vittu oikeestaan kuin kissan paska. No. Tässä mopossa näemme oman käden jäljen joka puolella, vittu. Kattokaa näitä hienosia, vittu tehtaalla maalautettu, vittu. On. Paljon maksoi. Maksoi 550 näistä maalautuksista. Tarrakin tuli kaupalle. Ei vittu, ei! Joo. Ei! Joo. Älkää subatko. Te kans sponsoroikaa. Vittu, please. Big One. Siellä näkyy Big One. Me paska ite tehty putki. Hitsi saammekin jo ihan vitun paskaa jälkeä. Reiju keularautakin oli parempaa jälkeä. Oli. Yi helvetti. Täällä on joku tämmönen e-hyväksyntä, mikä ite kaiverittu tuohon, mutta siis... Eihän mokoilla saa keulia. Juu, hanki bomber! Pommittaa! 6-5! Riei on hyvä! Jää puppastaa! Riei on hyvä silloin, kun sitä huoltaa! Jää puppastaa! Mutta se on kumminkin paska! Jää puppastaa! Ja nyt on aina kakkonen! Ja maha on ykkönen! Tämä on kotonsa on niin saatanasti näitä vapaa, välivapaita ja voice crackkejä. No, laadukkaita Monkey Bomber pommittaa. Ja se on semmonen homma, että Derby on paska. Ei helvetti. Derby on paska. Vittu mikä tukka. Derby on paska. Mutta silti ihan 6-15 riilla. On helppo polttaa kumis. On niin laadukkaat kumit, ettei saatana. Ei.
mutta minä soitan huuliharppua varoilla. Tanssi voi jatkua. Mutta... Tanssi voi jatkua. Mutta... Mielään vielä kerran. Tuo välistä. Pallo. Välistä pitää antaa vähän leipää. Hästä Kriejulle leipää. Sitten vähän Tuomusta harrastaa. Se onks se vittu kohilla. Satana, tämä on teidän satana. Mikä haju, hyi saatana. Ja mitä se ammattilainen täällä tekee? Googleta. Ei saa. Jonne ja... Vapaalla vaan kaasua.